Nyt saa. Venyikö se filmaa? Venyin, että on tämmösiä sytytysjuttuja. Ei hyvä. Tämä pantiin tuonne uuniin, niin heti sytty muuri tulee. Sytty muuri tulee. Hei, onpa sulla mielenkiintoinen paita. Missä se on? Venerin tuoma mielen väri. Teksti. Mutta muistatko, mistä sain sen? Budapestin IT-alan erikoisliike. Veneri oli niin kuuluisa, niin antavat toisenkin sitten lahjaksi sieltä, kun alkuperäisesti antavat yhden. Kyllä. Hyvä. Entäs tuo? Mitäs tässä tarvitaan nyt? Tässä on suomalaisia herkkuja muurinpohjalettuja tulossa. Taikina valmis. Sen pitää tekeytyä tälleen muutama reilu tunti ennen kuin sitä rupeaa paistamaan. Oho. Tuuli on tässä. Ei tuuli, vaan on pikku tuulikin, mutta tuli on tässä. Pikku tuli. Ja siellä on yksi sytytystulppa. Heti sitten grillitulien sytytystikku. Hyvä. Sytytyspala. Hyvä. Muut saa kehittää tämän salaisuuden tähän taikinaan. Mutta ei tippaakaan sokeria. Enempi suolainen. Lisää öljyä jos tarvitsee, niin tästä pikku teellistä sitten simpana. Tai lisää vettä jos on liian paksua. Kannattaa olla mukana. Hyvä. Sitten voi. Tämän tekijä saa itse kertoa, miten tämä tehdään. Tämä lasta. Ja sitten odotellaan, että muuri pääsi olemaan kuuma. Se välillä jäähtyy, mutta se ei saa olla liian kuuma. Eikä liian kylmä. Pitää olla myös vettä liistöllä, jos tuli karkkaa. Tämmöset hyvin pienet, kevyt tuli, sanotaan näin. Parasta tänne. Sieltä tulee savu. Ei tuu silmille niin kuin ennen vanhaa, korkeus on tämä, että napaa korkeus. Ennen vanhaa ne paistettiin näin. Vanhan muuripohjalla, että jos tuossa pohjalla maanpinnalla, niin se olisi tämä työasento. Nykyään naiset tekee se korotettuna. No mummu on jopa paistanut kansalliskokua päällä. Muuripohjalettuja. Filmissä tämä on Iisalmea. Ja sen taustalla ukin veli, sitten Petteri, ajaa meloveneellä Viittaajärvellä. Tämä on Iisalmea filmi, kannattaa katsoa. Ja savolainen herkku, yläsavolainen herkku enempi. Voi aloita pikkuhiljaa kokeilemaan tätä. Mutta samaan aikaan ei kannata täällä aloita makkaraita paistelemaan tässä silleen, että tämä on aika aktiivissa käytössä tämä työala. Että mieluummin ennen tai jälkeen, jos haluaa tuntunta. Hyötykäyttää. Ja taikinassa on ohrajauho. Mustalan farmilta. Ja maitopitoista tai vesipitoista ja kananmuna. Minkähän olisi pitänyt panna sitä voita tuonne alle. No tässä nyt ei ole voita sattumalta. Seuraavassa työtilassa on voita. Voin testata sitä litun irtoamista sitten. Ilman voita tai voilla. Nyt on aika kuuma uuni. Muurinpinta. Ilmeisesti kauppatavaraa tämä muurinpinta. Koska jos olisi pyykkimuuripinta, niin se olisi aika lailla hakattua säleistä. Tuo reuna. Tämä on ilmeisesti markkittavaraa. Kaarina teki aikoinaan isänsä yhden ison. Noin kauhalla pani siihen. Ja sitten leikkasi kahtia sen. Ja pani joku taikinaan riisiäkin. Että sai erilaisia makupaloja. Mutta tässä voisi olla niin kuin 4 erikseen. Tässä tällä pintalalla. Tuosta näkee, että alkaa olla sellainen ruskehtava reuna. Ja tuollakin, että muuri on kyllä ainakin lämmin. Tällä hetkellä. Olisi hyvä, että se ei palaisi. Ja kuitenkin tulisi tuollainen pitsi. Tämä on jännä. Ne onpa merkittävä, kun tässä ei tippaakaan rasvaa tällä kohdalla. Tämä on tullut tälle aamua. Mitä lettu näin. Ja tässä on voita. Tällä alalla. Ja pitsialue näkyy tuossa. Se on se tähtäin, että näkyy läpi. Tuolla huomaa, että uuni ei ole niin kuuma. Kun tuo ei ole vielä niin kuuma
valmiin näköinen. Tuosta kohdasta tuo lettu, muurinpohjalettu. Tämä pitäisi pysyä puhtaana tämän paiston pinnan. Naapuristossa tehdään jotain hommaa. Ehkä rehunteko arvio. Ja sitten tähän voisi panna hyötykäyttöön lisää lettutilaa. Ja tänne. Taitaa tulla tätä uunista tyyppiä. Ääni. Varovasti, hirmu varovasti tuossa, että tuo saattaa tuota tuo kohta tuossa ilonpahaa, mutta se ei ole hirmu kuuma tuo viimeinen oikea osa, mutta silti. Hyvä. Tällainen ääni on vielä tulta, saattaa sieltäkin filmiä. Siinä on se sytyke palaa jo mennyt aika hyvin ja ekalla tikulla sitten. No sit kokeillaan tuohon taas jälleen kerran ja eipä panna voita siihen ihan huviksi. Tää on ihan kokeilu omasta päästä. Tuossa on vähän voita, kun se on reikkoa. Noin nätti tuli ilman voita. Sitten kun se valuu, sitä voisi levittää tänne päin. Ja pitsiminkaan suhina tulee siitä. No, sitten tää lastaa voisi tänne pihkästä täältä. Näin, tai jotkut tekee näin. Näin. Tuossa on aika kypsen näköistä. Tätäkin voitaisiin vähän välillä katsoa, että ihan lisää tilaa. Sain siitä näytän. Tämä yksi lettu on niinku yksi kahvileipä tavallaan. Mummu Markko on siellä aikoinaan 2 markkaa halviin, minkä minä olen nähnyt Sonkajärven keskustassa kaupan edessä. Leipoivat, että nyt se voi olla vähintään se 2 euroa. Mutta olen nähnyt sitten, kun ne myydään pikahintaan pois, kun tulee uudet, ne 20 sentillä myyty kaikki edellisen päivän, kun on sille päivälle uudelle päivälle tullut uudet. Tässä on ilman voita, voilla. Ja näitä voi suihkua tästä poistaa tuon päälle. Joo, tulesta tulee tuo ääni minun mielestä. On virtasen teko ja miehillä hirmu hirmu kiire. Traktorilla kova kiire, teikän kai ihan alle. Oli huomio. No sit kokeillaanko ilman voita tuo seuraava, koska taikinassa on öljyä. Tää taikinaa pitäisi välillä tälleen hämäyttää. Ja se on tekeytynyt tosiaan tuntitolkulla siellä, että ohrajauho, maito, kananmuna, toisinaan vesipitoinen, toisinaan ilman kananmunaa. Tai sitten jos on veteen, niin voi olla, että enempi kananmunaa, jos on allergikkoja. Kaikkea voi kokeilla. Jotkut panee sinne sokeria, jotkut vehnäjauhoja, mutta tämä on pelkkää ohraa. Se on raaka vielä niin kuin vielä se mukka. Tämä on aika hyvää tämä. Nämä on tämmöisiä nähnyt koottava unkarilaisella TS:llä. Näitä osia, rouvat pani näitä osia sitten erilaisiin teriin ja paketteihin. Sitten pani joku heistä ja lähtivät maailmalle. Ja vaikka tämäkin työ olisi tehty Unkarissa. Sitten mä pain tässä tänne papereille. Sinne voi olla vanhaa, kun ollaan tämmöisiä ympäristöissä. Voi paperia alla näin. Noin. Ja olisi tarkoitus, että tulisi nätti pino. Näin. Ja se tuli kuuma. Nyt voitais kokeilla. Tähän ei voita. Kokeilla, tää ei voida. Ja vaan huetta. Ihan pikku tämmönen kaveri tähän. Sitten voitais näitä siirtää täältä kauemmaksi, jos lähtisi kyytiin. Tää tila. Sitten tähän ei voi juuri koskea, joka on just siihen lämähtänyt. Tämä näyttää aika kestävältä. Arvelen tämän myös, että on taidelaji. Tuon laitto on taidetta. Pätee juuri tähän. Kokeillaanko sitten ei voita? Mä oon lähteen viime kerran, kun tää on jäänyt 9, niin pantu öljytty tämä pinta, että siitä voi tulla se onnistunut, ei voi. Tulos äskeisessä kohdissa. Ja näin yksi tämmönen, voi olla yksi lehti arvio. Kuulostaa, että muurissa on hyvää tuli tällä hetkellä, se ääni.
Jatkosta en koskaan luvata. Sitten sä rupeat menemään niin monta yhtä aikaa. Minkäs makusta on ollut savolainen lettu? Yleensä ne on kyllä hyvin tehnyt kauppansa, että kahvilettuna, välipalalettuna, jopa ruoalla leivän sijasta tai jääruoalla. Tämä voisi olla pikkusen kypsymätön, kun sanotaan sitä ruskeaa reunaa. Parempia ohjeita saattaisi antaa sellaiset iäkkäämät ihmiset, jotka on pienestä pitäen paistanut näitä lettuja ja vinkkejä. Kokeillaan nyt näin. Tähän on vaikea nyt, koska se on just äsken käännetty. Ja täältä saattaisi vähän irrota. Kirjosieppo koko siellä täällä. Tuleeko ne alhaalle tuolla limpaa? Arvio. Kirjosieppo, jolla on mustaa kaulassa. No niin, Jyväskylän yliopistolla sellainen ohjaama, joka pystyy tunnistamaan. Hyvä. Voidaan ehtiä, että tuntua vielä sitä varmistusta. Mä näytän sen kuvan sulle. Niin. Tämä voisi olla jollekin sopiva, se on mutta tekoälyä. Joku tykkää tätä vähän enemmän. Näytän sen ohjaamaan tekoälyä. Tätä jos näin tekee, niin se ei silloin palaa niin varmasti, koska se saa pikku ilmaraa tuossa. Tämä on kuumin kohta, nämä on kylmimmät kohdat. Että se on sitä taidetta, josta saa niitä puolia toisin paistettua. Tälleen voi arvata sitä tarkistaa. Pannaanko voitavaa? Ei seuraava. Paisto. Voidaan arvita. Voidaan mennä yksi kierros vaikka ilman voita tuohon pannuun. Katsotaan. Minä luulen, että kohta rupeavat jäämään kiinni. Mutta kyllä on tullut syötyä joka muru tähän asti, että mitään ei ole jäänyt vanhaksi tai liian huonoksi syönnettä. Jopa miehet osaa paistaa näitä. Jopa yli 90-vuotiaat miehet Sonkajärvellä osaa paistaa lettuja. Ja jokainen lettu on tullut syötyä. Jokos on nälkä suojella. Sitten. Sitä aikaisempaa voi tällä näin käydä, että olisi puhdas tämä muuren pinta. Kohta voisit ruveta näitä syömään täältä näin. Saa syödä paljaltaan, panna sokeria. Ehkä perinteinen on se voi. Jotkut pyytää marmelaadia tai hillaa sinne sekä. Onko näin purkin? Tuossa on vielä tämän talon hilloa, että käytetään sitä, mutta me syödään kyllä kaikki sieltä, mutta arvelen, että on siellä tuossa syönti. En ole kuullut mikään hillo, mikä olisi matkeen tämän kanssa. Hillokokilla sanotaan näin, että nyt voitaisiin kokeilla tämä pikku voimäärää tähän. Perinteinen on metallivehti tai puuvehti. Ja voi ei saisi hirmoisesti palaa tässä. Että kun on täällä. Tuo on pajuussa kuin äsken laitin. Niitä on hyvä olla kaksi, jos toinen menee rikki. Ja toinen on jo varastossa. Ne tietyllä vuoden aikaa tehdään, kuoritaan sitä paljon oksaa. Tää on vispilä, täällä on vispattu tää soppakauha tänä vettulasta. Tällä on oma nimensä, kun kysytään vaan, että mikä se on. Se voisi olla voi vispilä. Täytyy tarkistaa.
ennen kaikki osas lettuja tehdä Sonkajärvellä ja Yläsuolassa. Nykyään taito on vähän vähentynyt. Mutta tuoksut voi tulla naapuriasti. Vai mitä paistelee? Tuuli tuo. Ja tuli tuo. Hyvä. Voidaan kokeilla ilman voita. Tuossa alkaa olemaan jo aika kypsää kohtaa. Eli ei tässä jää nolla hetkeä taukoa vetunpaistajalle mun mielestä. Että makkaroita ei voi ruveta tuolla paistamaan, eikä tässä reunalla juurikaan. Tilaa menee lopuille. Tuohon ei voi koskea sitä, joka on jo käännetty. Hetken. Siinä tuli sitä pitsiä näkyy. Huonekin, jotta sitä pitsi. Noin. No mitäs tehdään tuolle alueelle, mikä on tuossa? Yritetäänkö tästä saada valmista? Tuo on vähän pehmeä olonen. Tämäkin on vielä, että ei vielä lähde liikkumaan. Tuota voidaan korottaa. Tästä aika kuuma tämä keskustelu täällä. Minkä makuusta on ollut savolainen muurinpohjalettu kuvaajalle? No, maistellaan joskus. Muita voi kokeilla sitten, kuka kokki mihin suuntaan haluaa, jos jää tuommoista. Mutta yleensä ne tulee syötyä aika hyvin missä tahansa. Jotkut tekee niistä oman kohdan, oman pinon. Ja niitä saa joku maistella sitten jotain kerttua. Joo, voista tulee noista tuo tuoksu. Tuonne, mitä äsken tuossa tuli, kai tulee filmille. Tälläkin on joskus nähnyt tekevät tähän. Ja vähän sitten ne ylemmäs paneeli, niin se sieltä valuu sitten. Jotkut pitää sian läskipaloja täällä reunoilla ja siitä saa semmoista savusuolaisen savustetun makua, vaikka savunkin maku tulee jo tästä ulkona tehdystä pannukakuista käännettynä englanniksi. Outdoor made pancakes. Savolainen perinteinen police special pancakes. Semmoisen käännöksen joskus nähnyt Iisalle mainoksessa. Mitenkä on polkupyörän korjaus homma tällä hetkellä? Missä kohta, jatkaa. Joo, minkälainen kohta sinä on menossa, saanko pysyä? Kohta nostaa se. Kiinnostaa kovasti. Voisi olla vähän aikaa tuossa, ei ole pakko kokeilla tämmöisiä olemassa. Sitten miten se tehdään tällä? Tää voisi kokeilla vähän tänne päin. Tää on kyllä hyvää malli. Tää on suosikin lettu vastaan. Muurilettu vastaan muotoa. Kannattaa ottaa kuvaa. Tämä soppakauha on myös hyvää tälle muurille. Ilmeisesti valurauta on tämä muurinpohja malli tässä. Jokos maistuisi kuvaajalle maistiaiset. Totta. No niin. Hyvä, kiitoksia paljon. Otahan tuota matkusjopea tuosta taustalta. Joo, kerro siitä matkusjopeasta. Alkaa sukeva Kajaani rajapaikoilta. Menee Iisalmeen virransillalle poroveteen. Ja sieltä jonnekin kohti meriä. Yleensä on aika pitkä, kun menee tämä matkusjoki, sinne voi uida. Joskus tulee turpeen väriä siitä, kun jossain jotain turvesoita matkan varrella. Tällä hetkellä aika normaali tuo joen syvyys, rantakorkeus. Kevätulvilla käy tuossa koivun takana paranilla. Vähimmillään sitten saattaa olla niitä, tästä pääsee kiviä pitkin joen yli, mutta mielellään kun ei saapas jalassa. Olen lapsena mennyt sen naapurinpojan harteilla yli.
ja sitten myös itse sen jälkeen, kun opin reitin vähän kahlaamalla. Välillä kävi kaulaan asti siinä vettä, mutta pääsin yli ja pääsin tien takaisin ilman siltaa. Eikä vanhemmat ehkä yhtään huolehtineet hätäilet, missä on alle kouluikäinen lapsi, kun tuossa oli pyykkimuurilla. Ja siellä on se pyykki ja lannan toisen puolen asukkaat. Aika valkoista pyykkiä he olivat tuossa pesemässä. Sitten pääsin sen toisen pyykin pesien nuoren miehen hartiolla virran yli toiselle puolelle. Todellakin niin kuin kerran. Ja on paljon tässä lapsena kävelty tää rantaryhtiä silloille. Ja kerran yhdellä sukulaisilta putosi sinne sormus. Ja tuossa sammaleita vedessä katsottiin ja pestiin. Ja sitten sinne tipahti koulukaverilta. Hän oli saanut koulukaverilta sormukseen. Ja etittiin kuvasta, mistä se sieltä löytyisi. Ja ei löytynyt mistään. Että virta löi. Silloin ei tipahtunut vielä veteen kännykät. Ei ollut. Ja talvella tässä voi hiihtää, mutta ei mielellään tästä mennä yli, että aika tuolta tai tuolta, mutta pitää varoa nykyaikana varsinkin. Jää on aika arvaamatonta, että mieluummin hirmu varmasta kohi joen yli, tai ei ollenkaan. Mutta moottorikelkat menee tuonempaa täysillä Lahden yli, Sonkajärvi isommin veli reittillä, painavat vaan kaasua siinä, että jäät ei särkys alla. Ajavat seisoltaan moottorikelkkaa. Niin paljon kuin siitä lähtee. Kukkasi ei ole vielä tähän mennessä mielestäni vajonnut. Mutta hiihtäjillä on huonompi onni ollut, että jäät on ruvunut särkymään alta. Hyvin samoilla kohdilla, että mieluummin ei mennä sinne yksilläkaan. Hyvä. Nyt voisi tuota kameramestari katsoa sitten tulta. Tämä tuli loppuu tässä loppumaan. Tunnen sen, että hiipuu. Sillä on aika tyhjä uuniarvio, mutta kuumotta on pikkuisen. Ei juennä. Joo, että ennen kuin se sammuisi, olisi tarkoitus pitää sitä tulta yllä. Niin. Paistajalla on tässä aika kiire. Niin, eli nyt vittu täytyy. Nyt annetaan nämä olla tässä. Okay. Ruohommat. Tämmöistä on tässä jo rinnalla. Pikkupäreittä. Varo hirmu. Joka uusi ne kamerat. Että jos se syttyisi tuohon, niin voidaan panna uusi sytytystikku. Mutta ei hirmu paljon tarvita, koska taikina on jo yli puoli. Kulutu. Se ehkä syttyy, tuolla on tuommoinen hiilos. Mun arvio on, että se tästä joo, jatkuu. Pikku se voi pitää, että se tuuli sytyttäisi sitä isoon, tai siis tää tulta tahostolla näkyy, siellä on aika hyvää tuli. Ne. Tuolla tällä hetkellä. Siellä päällä niin on muuri kuumin. Joo, eli tästä voisi paistaa makkaroita periaatteessa tai muuta, mutta ei oikein tämä työtila ole suotuisa silleen, että yhtä aikaa. Tuonko makkarat tänne? Minun mielestä voitaisiin kyllä hyvä tässä. Minusta se olisi kaikista paras hyötykäyttö. Saa tuon jo. Tuon. Ja voidaan panna jopa tälle pinnalle. Onko tuon? Eikä tuonne. Tämä on valmis. Hyvä. No niin, tuon. Minun mielestä. Okay. Se voi avata sen paketin. Okay. Joo. Pitäisikö panna puoliksi ne makkarat? Katsotaan. Keittiössä. Tuonne no. Puolikkaan. Saat kaikki. Näin. Okay. Hyvä. No niin, tuonne. Joo, tuon vaan. Okay. Joo. Peset kädet. Pesen. No niin, hei hei. Joo, itse aukaset saksilla sen paketin. Mutta sanoin, että paistaja ei pysty hyvin. Nyt. Että saa olla hyvin täällä. Että saa alkuun itikoita. Maistuu hyvänä. Sitten ei hirmu sortsissa, kun tässä on aika kylmä ja tuuli. Ja tulee eläimiä sieltä jotain.
Ja jotkut tossut jos tippuu tuolta kekäleitä tai puita tai tulta tänne. Mut sitten itikat häviää, kun muuri rupeaa kuumumaan tällä tasolla. Joo, ei paleella, mutta hyvä olla suojattu. Ja kaikkien tarttuu savuhalluun myöskin tässä. Et mieluutin aina samat vaatteet tänne. Erikseen omat ketun tosiaan. No niin, nyt kerro makkarasta. Joo. Tänne oli toi kuva ja toi tänne herkkuja. Ja hyöty käytyy mitään täällä äskeiset puut on täällä vielä. Haluatko ottaa sitten ne hyvin? Jälleen tuli on tuolla takaisin, no niin. Mutta kuumuus on myös hyvin yhtenäinen. No niin. Hyvä. Tuolle alueen. Autanko? Saatko? Kato, kun hienot. Mä muistan nämä mun lapsuudessa tullut lahjaksi. Kokeilas tuolta. Sen kuulee tuosta särinästä, kivihiimästä. Joku tekee jotain hommaa siellä tuon toisella puolella. Mitähän ääni toi? Motor. Katon sitten sinun päivälliset videot. Pienet pätkät illalla. Okay. Kiinnostaa ne asiat ihan vaan lyhyesti. Koska haluan tietää muutaman kohan siltä sun päivän tapahtumista ja kuvaamista. Okay. Kiinnostaa kovasti. Kun en kerennyt vielä 12. Okay. Mutta on tekenyt lehdestä muutu. Tänään no. Viiän sitten muovi. Kerätseen, mikä olet okay. Siinä. Maksaa, mietitään millä pitkällä ne kannan, kun ne on valmiita, kun ei tähän mieleen. Hyvä. Haluatko syödä ne täällä muurilla? Voidaan syödä tuossa. On syöty. Mitä on lohti, niin mä laitan tämän kannan. No makkarat ei ehkä tule niin nopeaan kuin nämä arvio. Tärkeää olisi, että nämä pöytä säilyisi siistinä. Tuo voi olla ihan. On pantu viestejä ystäville, että voisivat tulla käymään. Eikä ilmoitella. Taas hyötykäyttöön voi siirtää mitä ihan samaa. Tai missä on kuuminta. Arvio on siellä tää. Yleensä tuo makkara voi tehdä hyvää seuraavalla vastokerralla, että tässä on. Vielä on tämä. Vielä on. Yleensä ruoantekijä ei maistele näitä, että siinä oli sellainen makupala, että kimin. Sitten nämä pestään toiveella. Niin vaan, mutta aika pitkään pitää niitä panna rikoilemaan. Tää on makkara. Tehdäänkö sulle lettu? Tehdäänkö sulle lettu? Se on tyypillistä, että rullattaisiin. Kyllä nää rullalla. Mitä muita? Ite saat panna sitten, mitä haluat. Hillo, voi. Jotkut panneet sokerit, tuossa on tuo vei. Hyvä. Ja tää kestää 5 minuuttia sitten tämä. Sekin ei voi muuta tehdä. Nämä ehkä kerran, että te hoitaa sen. Sitten päälle sen. Ja tässä pystytään. Tää panna letulle. Otan sisään. Tulee tuoksu. Tuleeko tuoksut videolle? Milloin tulee video, jossa on tuoksu? En tiedä. Onko ensi vuoden? En usko. Keksintä. Ei varmaankaan. Lähtisikö se lähemmän Nobeli? Jos tulisi. Lähtisi ehkä Nobeli. Mm. Olisiko arvio? Kyllä. Kyllä vastaa. Tämä on vähän harmillinen, että noi ei kuulu, mutta sitä voi yritellä tässä pitkään. Voin ainakin syödä. Kyllä, kaikki tulee syödä.
Tästä saat ottaa makkara. Sitten palvelu. Ja tuolla on sinappi. Ehdottaisin, että tuohon tämä voisi olla meidän tämän päivän lautani. Ja kaksi näitä. Niin rasvaa 100 astetta. Joko pannaan sulle makkaralla valmiin. Toi tuon lautasen tuon. Ja niin kun lähtee muurilta, kaikki tyhjäksi nuo sitten yleensä tulta pannaan pienemmäksi tai ajoitetaan se. Ja voi olla, että tämä kastellaan tämä muuri ympäristö. Tämä on tämmöistä tavaraa, mitä saattaa sinulta tänne. Ja tästä voi tulla tulipalo kahden viikon kulkkia. Hyvin arvaamatonta. Tuolta saat ruveta täältä itse ottamaan. Sopiiko? Sinappi on siellä. Itse palvelu. Selvä peli, kiitos.